No niin, moi kaikki. Mä esittelen teille nyt meidän Heinsuon tallilla sijaitsevat hevoset, ratsastuskoulun hevoset sekä yksityistallin hevoset. Tässä näette yhden yksityistallin hevosista, ykkösyksäritallin hevosista, nimeltään Kake. Ja Kaken omistaja Martti. Moi Martti! Terve! Ensimmäisestä ykkösyksäritallin karsinasta löydämme Emman, Emin ja Elmin. Ja toinen karsina ykkösyksäritallin tallista onkin Kaken. Nyt löydämme ykkösyksäritallin viimeisestä karsinasta Saken. Tästä näette, että tallimme on SRL:n hyväksymä yksityistalli. Meidän molemmat tallit ovat siis meidän molemmat yksityistallit ovat SRL:n hyväksymiä yksityistallia. Sitten menemme Loto-yksäritalliin. Täältä tämä oikeanpuoleinen karsina on yhtä, mutta meidän hyvä talliseppämme Seppo onkin nyt putsaamassa karsina. Täältä karsinasta löydämmekin Popen ja Kaisan. Moi Kaisa! Terve! Esittelen nyt nämä kaksi komeaa herrasmiestä samaan aikaan. Eli tämä musta on nimeltänsä Myrsky ja tämä vaalea hallakko, mikä lieneekään, on siis Storm. Nyt aion esitellä teille vielä ratsastuskoulun hevoset erikseen. Aloitamme nyt ratsastuskoulun Setlannin poneista, joista yksi on tunnilla tai muualla ja hevosista on myös suurin osa tunneilla. Tämä kaunis tamma tässä on nimeltänsä Ninni ja sen varsa on Nanni. Ja tässä saan esitellä meidän velmukelmuponillemme Kassun. Ja viimeisenä kunnon estetykki Viia. Nyt menemme ruunalaitumelle. Ensimmäinen tässä on meidän ihana arabialainen täysiverinen Voitto. Ja tästä pian Voiton vierestä löydämmekin jo Viin. Ja tämä erittäin iso komistus on Arska. Ja täältä löydämme meidän ihanan kamarkuen hevos Ruunan Royalin. Ja nyt viimein näettekin tallin ensimmäisen friisiläisruunan, eli Iiron. Ja täältä löydämme osaavan koululipitsaruuna Kantuksen. Ja tässä on ponituntien ja muidenkin tuntien suosikki, Robbie. Siirrytään tammojen luokse. Ensimmäisenä löydämme Jollyn. Tämä tässä on Vipsi, Paint-tamma. Ja on myös Vapsin varsa, mutta ei enää asustele Vapsin kanssa. Tosin samalla tailla, mutta eri karsinoissa. Nyt löydämme Moonan tammavarsat, Millin ja Mollin. Tässä meidän hannoverilaistammamme Mennu ja Verri. Mennu on siis emä. Ja täältä löytyy minun melkein yksi suosikkitammoistani Daisy ja hänen varsansa Domino. Tässä on meidän suloista suloisempi Rosetta. Tässä on meidän friisiläistammamme Siro ja sen takana Saatu. Tässä oli meidän toinen videomme. Nähdään ensi kerralla.